Sitten tehdään semmonen muistivirkistys, että otetaan yksi kasvi kerrallaan yhteen ääneen, todetaan mikä tää on. Jänösalaatti. Mikä tää on? Voi kuka nukkuu. Mikä tää on? Nokkonen. Mikäs tää on? Vuohenputki. Miltä maistuu vuohenputki? Porkkanamaisen selleriltä. Ja mustikan kukin toi täältä ja myös näitä nuoria lehtiä. Mustikan 2 sesonkia. Aivan. Tuolla oli Vuosaaressa ihan jo kunnon kuka. Joo, sama oli keskuspuistossa eilen illalla kävin siellä, niin, ne oli ihan täysin auki ja maistui makeille. Nää on vasta alkanut, mutta onhan nää aika seksikään näköisiä. Täällä on vuohenputki. Tässä on aika vähäistä, mutta päästään jyvälle, nähdään tää ja vähän fiilistellään ja sitten myöhemmin löydetään lisää. Elikkä tässä on nyt hemmetin hyvä vuohenputki, missä on punertava, todella meheä, rouskuva varsi, joka maistuu porkkanalle ja sitrukselle ja korianterille. Ja nämä lehdet on myös äärimmäisen hyvää. Ja tunnusmerkki on se, että ei välttämättä korkeus, mutta että lehdet on supullaan ja kiiltäviä. Silloin tätä voi syödä raakana. Sitten kun se kasvaa vähän pidemmälle, niin kuin tämmöiseksi, joo, niin tätäkin voi syödä, mutta jos tämmöistä syö, niin ei mikään ihme, ettei innostu villiyrteistä, kun tää on niinku sitä priimaa. Tässä on voikukkaa, täältä tulee näitä nuppuja. Ja sitten kun löytyy semmosia mestoja, mistä voikukkaa kasvaa, niin näitä vaan kerää. Ja Ossihan mainitsi eilen, että periaatteessa voisi puimurilla kerätä. Ja mun tuli kämppiin kerran 30 kiloa kiuruvedeltä ja ne keräs sillä marjakeruhommalla noita. Sieltä ne, just niin. Mitä löysitte? Ketunleipä. Ketunleipää. Mutta osa niistä on viime vuotisia. Kun meidän niissä on ne vaaleat. Ne pitää olla tummanvihreät. Nämä on puisia. Täällä, kato ne kukkii nyt. Tässä. Täällä on siitä. Siinä on peltokanan kaali, alkaa melkein kukkimaan, tällainen kellertävä kukkanuppu. Eli otetaan tää latvaosa ja sit siitä samasta kasvista voi nyppiä näitä lehtiä vielä messiin, eiks vaan? Kallio imarre, Polypodium vulgare. Tätä voi lumen altakin kaivaa. Riistapata, riistamakkarat, crème brûlée, vinegretti, ruskistettu voisula tätä terve. Ei oo parempaa kastiketta olemassa. Wow. Villiyrttien käsittely on tosi vaikeeta. Otetaan roskat veke, pestään jos tarvii ja laitetaan mausteet perään. Sitten se on valmis se salaatti.